Ylikimin kirkko on seisonut ylväänä Kirkonmäellä jo yli 240 vuoden ajan. Kirkko on vaikuttavan kaunis niin ulkoa kuin sisältä. Kirkko on rakennettu korkealle paikalle ja samalla Kiiminkijoen varteen. Joki oli aikansa valtatie. Alakiiminki eli nykyinen Kiiminki ja Ylikiiminki ovat kuuluneet Iin emäseurakuntaan jo 1300-luvulta alkaen. Myöhemmin nyt osa haukiputaan kappelia vuodesta 1630-luvulta lähtien. Nykyinen kirkko on alueen ensimmäinen kirkko, mutta sitä edelsi jo saarnahuone, jolle piispa Getselius antoi luvan 1691. Alakiiminkiläiset ja ylikiiminkiläiset olivat yhdessä pyytäneet kappelia, mutta sitä he eivät saaneet. Tämä piispan myöntämä saarnahuone valmistui jo saman vuoden aikana. Vauhdilla rakennettu saarnahuone oli kooltaan noin 15 metriä kertaa 9 metriä, eli tila oli noin 154 verran. Muutaman vuoden päästä saarnahuoneen valmistumisesta saatiin lupaa myös haudata seurakuntalaisia saarnahuoneen ympärille, eli syntyi hautausmaa. Myös saarnahuoneen alle haudattiin alueen merkkihenkilöitä. Ylikiiminkiläiset rakensivat saarnahuoneeseen omin luvin myös saarnatuolin, mistä tuomiokapituli heitä nuhteli. Omaa pappiakin yritettiin, mutta kun häntä ei saatu, niin ylikiiminkiläiset protestoivat jäämällä pois rovastin tarkastuksesta. Niinpä kirkolliset tarkastajat saattoivat usein myöhemmin todeta, että ylikiiminkiläiset ovat osoittaneet vanhaan tapansa mukaan tottelemattomuutta. Kului vuosikymmeniä ennen kuin vuonna 1732 nimitettiin yksi Iin kappalaisista hoitamaan ylikiiminkiläisten sieluja. Ensimmäinen kappalainen Daniel Kekman muutti asumaan Ylikiiminkiin kuitenkin vasta 5 vuoden päästä tuosta. Kappalaisen saamisen ja seurakunnan kasvaessa syntyi halu rakentaa tämä saarnahuone temppelin muotoon. Niinpä saarnahuone uusittiin lattiasta kattoon, samoin ulkolaudoitus ja sakaristo korjattiin. Saarnahuoneen korjaus valmistui 1749. Tämä lähes kappeliksi kohonnut Herran huone muistutti vanhoja Sodankylän ja Tervolan kirkkoja, jotka ovat yhä tallella. Ne ovat niin sanottuja tukipilarikirkkoja. Jumalan palveluksia pidettiin tässä temppelissä kerran kuussa ja lisäksi juhlapyhinä. Muutaman vuoden päästä, eli vuonna 1754, rakennettiin uudistetun saarnahuoneen viereen kellotapulikin, jonka kautta mentiin saarnahuoneeseen. Kellotapulin rakensi luultavasti paikkakunnan oma mies, kirkon isäntänäkin toiminut Heikki Väänänen. Hän korjasi ja rakensi eläessään pitkästi toistakymmentä kellotapulia sekä nykyisen Utajärven kirkon. Väänäsen kellotapulista on muistona vielä alaosa, eli ullakoksi kutsuttu tila, joka on toiminut myöhemmin muun muassa vainajien säilytystilana. Nokkela kuulija saattaa kysyä, miksi kellotapuli rakennettiin vasta yli 60 vuotta saarnahuoneen valmistumisen jälkeen. Toki saarnahuoneisiin ei tavallisesti kuulunut kellotapulia, mutta viitteitä kellotapulin rakentamisesta jo aiemmin antaa rovastin tarkastus vuodelta 1703, jolloin ylikiiminkiläiset olivat pöytäkirjan syytteen mukaan kellotapulia parhaillaan rakentamassa. Jäikö rakentaminen silloin kesken vai saivatko he sen valmiiksi? Se saattaisi selittää myös tekijäkysymyksen epävarmuutta. Samalla se tarkoittaisi, ettei Heikki Väänänen olisikaan kellotapulin rakentaja.
Korjattu saarnahuone kellotapulinen yleni virallisesti vasta 1769 Iin seurakunnan kappelikirkoksi, kun Ylikiiminki sai virallisesti vakituisen kappalaisen ja kappelioikeudet. Näihin aikoihin kappalaisen oli Sven Ulsby, jota myös Reeta-papiksi puhuteltiin. Hänet tunnettiin riskinä miehenä, joka nosti ison kiven olalleen. Tämä herättävistä saarnoista tunnettu Reeta-pappi on jakanut ehtoollista noilta ajoilta säilyneestä ehtoollismaljasta, jonka tosin oululainen Juho Pekuri myöhemmin korjasi 1899. Samainen pappi oli voinut pukeutua kirkon juhlavaan mustaan samettikasukkaan, joka on kyllä 1700-luvulta, mutta se on hankittu seurakunnalle käytettynä vasta 1870-luvulla. Kului vielä vajaa parikymmentä vuotta, kun kappeliseurakunnan kirkko todettiin huonokuntoiseksi. Siitä käynnistyi uuden kirkon rakennushanke, jolle lopullisen luvan antoi Ruotsi-Suomen kuningas Kustaa III maaliskuun 8. päivänä 1785. Lupa perustui piirustuksiin, jotka oululainen kauppias ja rakennusmestari Henrik Wacklin oli laatinut peräti 800 hengelle. Näihin piirustuksiin Tukholman yliintendentin virasto teki kuitenkin muutoksia niin, että sakassi tuli alttariseinän taakse eikä pohjoisnurkkaukseen. Rakentaminen alkoi paikkakunnan omin voimin puuta keräten ja niitä hirreksi veistäen. Hirsien salvostyöt valmistuvat jo 1786 ja tästä on tullut kirkon valmistusvuosi myöhempien inventaarioluetteloiden mukaan. Lopullinen valmistelu ja kirkon valmistuminen tapahtui kuitenkin 2 seuraavana vuonna. Niissä näyttelee merkittävää roolia Pietarsaaresta kotoisin oleva Jakob Rief. Jo isänsä Toomaksen kanssa kirkkojen rakentamisen oppinut Jakob oli opiskellut vuoden verran Tukholmassa arkkitehtuuria. Häntä on kuvattu erityisen ahkerana ja huolellisena opiskelussaan. Rief sovelsi piirustuksia onnistuneella tavalla. Riefin kädenjälki näkyy erityisesti taitteisessa alttariseinässä, saarnastuolissa ja ikään kuin leijuvassa kupolissa. Taitteinen alttariseinä on ainutlaatuinen Riefin tuotannossa ja maamme kirkkohistoriassa yleensä. Riefin suunnitelmiin sopii hyvin myös kirkonkellojen sijoittaminen ristikeskuksen yläpuolelle, ei erilliseen kellotorniin, kuten tavallisesti. Ainoastaan Ylikiimingissä ja Luodossa ovat kirkon rakenteet kestäneet kellojen soiton aiheuttaman rasituksen. Riefin kirkontorni päättyy tähtihuippuiseen obeliskiin. Näin näyttävä toteutus on harvinaisuus. Riefin kädenjäljen näemme myös kauniissa kustavillisessa numerotaulussa. Kirkon rakentaminen noin 40 veroa maksavan tilan voimin oli valtava ponnistus. Varakkaat talonpojat maksoivat ensin omista varoistaan rakentajille ja seurakunta maksoi niitä takaisin heille seuraavina parina vuosikymmenenä. Kirkon valmistumisen aikaan kappalaisen virkaa hoiti pitkään Petteri Junnelius ja hänen jälkeensä hänen poikansa Johan. Ylikiiminkiläisten rakkaus omaan kirkkonsa näkyi myöhemmin siinä, että kirkkoon lahjoitettiin kattokruunuja ja kynttelikköjä. Samoin kirkon alttarimaalauksen ristiinnaulitusta teki oululainen kisällimaalari Gustav Holmqvist vuonna 1839. Alttarimaalauksen molemmin puolin ollut pienet maalaukset Neitsyt Maria Jeesuslapsi sylissään sekä toinen kuvaus Kristuksen taivaaseen astumisesta.
Jälkimmäiset peitettiin myöhemmin 1800-luvun lopulla törkeätekoisina. Pienempiä korjauksia tehtiin myöhemmin myös kirkkoon uusimalla vesikatto. Vuosisadan lopulla kesällä 1897 tapahtui suuri korjaus reilu 100 vuotta vanhaan kirkkoon. Silloin kirkon katto ja kivijalka kunnostettiin, ulkolaudoitus uusittiin kääntämällä laudoitus vaakaan ja maalaamalla ne. Portaat uusittiin ja niiden päälle rakennettiin ajan tyylin mukaiset ulkoeteiset eli verannat. Samalla kirkko maalattiin sisältä uusittuine penkkeineen. Lopulta päädyttiin rakentamaan remontissa myös urkulehteri uusille 1890 hankituille 2 äänikertaisille uruille. Tuolloin myös alttarikaadetta laajennettiin. Samoihin aikoihin hankittiin myös erityinen sorvattu kastemaljan jalka. Näihin korjauksiin vaikutti merkittävästi puolivuostaa kirkon isäntänä palvellut Kalle Kaski. Kaski oli mukana myös, kun myöhemmin uuden vuosisadan alussa kirkkoon asennettiin lämmitys. Vuonna 1903 kirkkoasenne hankittiin 4 rimaa uunia, joista 1 sijoitettiin sakaristoon. Lisäksi pohjoiseen ristivarteen tehtiin ovi avattavaksi ja halkokatos rakennettiin sen eteen. Pian vuonna 1905 saatiin viimein Saksasta hankituksi nykyiset kirkon kellot. Pienemmässä kellossa on psalmin sanat "Palvelkaa Herraa ilolla ja tulkaa hänen kasvoinsa eteen riemulla". Ja suuremmassa kellossa kehotus valvomiseen Pietarin kirjeestä. Nyt kaiken loppu lähestyy, niin olkaa siis raittiit ja valppaat rukoilemaan. Nämä kirkonkellot kuuluttivat kutsua itsenäisen seurakunnan jumalanpalveluksiin, kun Yli-Kiimingin seurakunta itsenäistyi kirkkoherrakunnaksi vuonna 1909. Yli-Kiiminki oli toiminut Haikuputaan jälkeen Kiimingin emäseurakunnan kappelina vuodesta 1858 alkaen. Ensimmäiseksi kirkkoherraksi valittiin Artturi Siivonen. Siivosen jälkeen tuli Emil Rekhard, jonka aikana kirkko maalattiin ulkoa 1920-luvulla ja seuraavalla vuosikymmenellä paanukattoa korjattiin. Kirkko sai uudet 21 äänikertaiset pneumaattiset urut vielä sodan edellä vuonna 1939, jolloin samalla päättyi pyöräilevän kirkkoherran Alfred Virkkulan virkakausi ja kirkkoherraksi valittiin Toivo Voutilainen. Voutilainen palveli pappina sodan raskaat vuodet siunaten kotiseurakunnan multiin isänmaataan puolustaneet. Voutilainen myös suojeli diplomatiallaan kirkkoa, kun saksalaiset sotilaat asettelivat pikakivääreitään kirkon torniin 3 eri suuntaan. Kirkko varjeltui sodan tuhoilta. Sodan jälkeiseen asekätkintään liittyen kirkon alla lienee säilytetty myös räjähteitä. Niinpä kirkkoherra Hjalmar Carlssonin kuvaili värikkääseen tapaansa, että hän on saarnannut pommin päältä. Kirkkoa korjattiin myös Carlssonin kirkkoherrakauden alkupuolella vuosien 1955-1960 välisenä aikana, jolloin muun muassa paanukattoa käsiteltiin kreosiittikyllästeillä. Se osoittautui kuitenkin virheeksi. Kirkon lattia ja holvit eristettiin ja ikkunoihin tuli tuplalasit. Lämmitykseksi tuli kirkkohallituksen esityksestä kuuma ilmapuhallus. Kirkon penkit saivat uudenlaiset päädyt. Kirkkoa myös maalattiin sisältä ja ulkoa. Viimeiset laajemmat korjaukset juhlittavaan kirkkoomme on tehty kirkon 200-vuotisjuhlia silmällä pitäen kirkkoherra Martti Kallungin aikana 1980-luvulla. Tuolloin palautettiin saarnastuolin, alttariseinän ja nurkkapilastarien alkuperäinen väriasu.
Kirkkoon tehtiin myös monia rakenteellisia parannuksia ja uusittiin kokonaan paanukatto. Kirkon kolmannet urut saatiin juhlavuodeksi 1986. Ne ovat 21 äänikertaiset urkurakentamaa Tuomen rakentavat, joita kanttori Leo Rahko on vuosikymmenet soittanut. Lisäksi juhlavuonna ylikimminkeläinen taiteilija Reijo Nissilä maalasi onnistuneesti alttariseinen aiempien sivumaalauksien aiheen mukaan Neitsyt Maria Jeesuslapsen kanssa sekä Kristuksen taivaaseen astuminen. Viime vuosina kirkon ikkunoita on maalattu ja uusittu ja myös sisävalaistusta on parannettu merkittävällä tavalla. Nyt kirkko näyttäytyy pimeänäkin aikana koko kauneudessaan. Ylikimmin kirkon juhlavuoden näytelmään sisältyvässä rovasti Toivo Hyyryläisen sanoittamassa laulussa kuvataan osuvasti kirkon merkitystä. Nyt veisaa kristikansa Herralle kiitostaan, vanhasta kirkostansa vaiheessa isänmaan. Kylille koteihin se turvan lohdun antoi, kuin äiti meitä kantoi ajasta aikoihin. Kirkkomme tänään katsoo eteen ja taaksepäin. Se juurillansa seisoo kanssamme kaikin säin. Odottaa satoa, vakoa kyntää syvää, hedelmää tuottaa hyvää, ei sana katoa. Toivon, että tämä nyt vietettävä juhlavuosi 2026 lisää ylikimminkeläisten rakkautta omaa kirkkoaan kohtaan. Meillä on upea kirkko hienolla paikalla. Kirkon kaunistus on syvimmiltään Jumalan sanan ja pyhien sakramenttien ääreen kokoontunut seurakunta. Siksi kutsun sinut osallistumaan jumalanpalvelukseen ja kirkollisiin toimituksiin Jumalan palveltavaksi ja kutsun samalla tervetulleeksi juhlavuoden tapahtumiin. Nähdään kotikirkossa.